Umpihankihiihtoon käytetään 2 metriä pitkiä ja 7 senttimetriä leveitä suksia. Umpihankisuksia käytettiin ennen vanhaan metsässä liikkumiseen, kun metsästettiin. Päivää, Lauri Jauhojärvi. Pidättekö umpihankihiihdosta? No en oo kokeillut, niin en mä tiedä. Oletteko ennen hiihtänyt? En ole. Oletteko katsoneet sitä televisiosta? Olen katsonut. Olisi mielenkiintoista tietää, missä asutte. Asun Saarelassa. Sakkelikoja 1 on soita. Kiitos mielenkiintoisesta teoriasta. Ole hyvä. Hyvää päivää tätä Oulun umpihankihiihtostadionilta. Ensimmäiseksi matkaan lähtee Lauri Jauhojärvi. Miltä nyt tuntuu? No tuntuu tosi hyvältä, kun pääsin maaliin. Niin oli niin kova lenkki, että melkein nukahin tuolla matkalla. Milloin on seuraava startti? Huomenna siihen 4-5 aikoihin. Tulee seuraava startti. Onnea koitakseen! Miltä tuntuu olla voittaja? Hyvältä. Missä kisassa viimeksi? Norjassa. Miksi pidätte umpihankihiihdosta? Koska näkee luontoa. Kuka on valmentajanne? Miltä tuntuu olla valmentaja? Hyvältä. Miten yleensä harjoittelet? 3 viikossa hiihtämme 10. Mitä teette vapaa-ajalla? Harjoittelen. Kiitos mielenkiintoisesta haastattelusta.